Hanski Niiranen, pian 60, pitkän linjan mainosmies. Kaikkihan vaikuttaa kaikkeen. En oikeastaan lähtisi erottelemaan sen kummemmin. Kyllä ne kun parhaimmillaan hyvä mainonta, hyvä markkinointiviestintä on taidetta sinänsä. Ja hyvää taidetta voi käyttää myös markkinointiviestintä ja mainontaan. Eli mainosmies vai taiteilija, molempi parempi. Parhaat taulut ja ideat syntyy aina ja koko ajan. Ei sitä voi sanoa, että milloin ja miten. Se on jatkuva prosessi, joka tavallaan otetaan käyttöön silloin, kun jos tarvitaan johonkin jotain ideaa, jos on vaikka mainontaa. Siellä deadline on hirveän hyvä apuväline, koska se määrittelee sitten, mihin mennessä idea on oltava valmiina. Ajatus ja idea tähän näyttelyyn lähti hyvin pitkälti yhteistyöstä Jorosti musiikkipäivien kanssa. Ja meillä toimitusjohtaja Jarmo Niiranen ensimmäisenä loi lausumaan tämän idean, että siihen voisikin liittää myös kuvataiteita. Ja siinä vaiheessa lähdettiin miettimään sitten, että mikä se paikka voisi olla, mikä sopisi hyvin niin kuin musiikkipäivien juoneen, mikä sopisi hyvin kuvataiteisiin ja miten nämä kaksi asiaa saataisiin niin parhaiten yhdistettyä. Ja aika äkkiä tuli sitten idea-ajatus siitä, että se voisikin olla nimenomaan siellä liikenneasemalla Jari-Pekassa. Ja itse heti tykkäsin sitä perusjuonesta, koska se sopii tähän omaan ajatteluun oikein hyvin, että viedään taulut mieluummin sinne, missä ihmiset on, eikä niin päin, että laitetaan ne pystyyn johonkin galleriaan tai muuhun paikkaan, johon pitäisi sitten houkutella niitä ihmisiä. Toimeksianto ja ajatus maalausten tekemisestä lähti, niin sehän alkoi heti muodostumaan niin kuin omassa päässäkin tietynlaiseksi kokonaisuudeksi, joka oli samalla haaste, koska jokainen muotokuvahan on kuitenkin yksittäinen, henkilökohtainen, sille ihmiselle, siitä ihmisestä tehty, kenen muotokuva on kyseessä. Mutta mitä pitemmälle prosessi eteni, sitä paremmin kävi ilmi, että on vaikea oikeastaan välttää sitä sarjamuotoa, että niistä syntyy väistämättä sarja, joka toisaalta ei ole tietysti huono asia, mutta se on jo alkaa olla sitten vähän niin kuin makuasia. Joo, siis yhteistyö Jorosti musiikkipäivien ja Hinkun ja minun välillä on toiminut alusta lähtien erinomaisen mallikkaasti, koska tässä on ollut mahdollisuus miettiä ja tehdä semmoisia toimenpiteitä, mitä ei normaalisti tämmöisen tapahtuman markkinointiin tai yhteistyöhön liity ollenkaan. Eli sillä lailla rohkeita avauksia, rohkeita ajatuksia ja jokainen on pystynyt tuomaan niitä omia ajatuksia sinne mukaan. Ja sieltä on löytynyt sitten hyviä juoneja, miten asioita voi tehdä ja pitää tehdä tänä päivänä eri tavalla. Semmoisena pienenä omana toiveena, tai miksei suurenakin voisi sanoa, että nyt kun kuvataide on tällä tavalla tullut mukaan Jorosti musiikkipäiville, niin toivon tästä jatkuvaa systeemiä, että ensi vuonna sitten on, kun on juhlavuosi, niin joko minä tai joku muu kuvataiteilija jatkaa. Ja sitten lopuksi, muistakaa, jokainen ihminen on taulun arvoinen. Kiitos.